siivouspalvelua ja hän vei ulos matot ja kaikki, on tuulettanut kaikki ja pessulattiat ja käytiin kauppareisulle ja hän on äärettömän hyvä seuramies. Hän on niin ystävällinen. Tämä vaikuttaa hyvin paljon, just tämä ystävällisyys, mikä hänellä on. Se loistaa hänen silmistään ja eleistään ja hän on niin näppärä. Kun tuonne uloskin vie, niin reippaasti hän ottaa kiinni, hän hoitaa, että on niin turvallinen kulkea hänen kanssaan. Kyllähän vanhuksista pitää äärettömän hyvää huolta. Täytyy sanoa, että hänellä on harvinaisen hyvät taipumukset siihen. Hän on semmoinen sydämellinen, hän ottaa potilaan semmoisena, tai vanhuksen semmoisena, että hän auttaa aina joka paikassa, missä on tarve ja huomaa siis, että tämä huomaavaisuus hänellä on 10 täyskymppi, sanotaan näin.